Hei, se on Kosmos Henry tässä, morjesta! Ja erityinen terveys teille kaikille, jotka ette ole mua vielä videolla nähneet. Että erittäin hyvää päivää! Tällä videolla mä haluan sulle hieman kertoa tästä meidän ryhtiremmi-muutospaketista. Elikkä mikä ihme tää on ja minkä takia sua pitäisi kiinnostaa tässä kohtaa? Elikkä jos tuntuu siltä, että sulla on päivän aikana toistuvasti tuntuu, että no pitäis ryhtiä parantaa. Pitäis vähän jumpata ja tahtoo unohtua se hyvä asennon ylläpitäminen. Elikkä huomaat itse asiassa niin päivän aikana monesti, että oot siellä tämmössä asennossa ja jatkuvasti niinku pitää vähän niinku korjailla, mut sitten loppujen lopuksi sä et jaksakaan enää korjailla, sit sä rönnätät jossain ihmeasennossa. Eikä onko tämmönen tuttu, että ryhtiä pitäisi korjailla, mutta ei vaan aina jaksa pitää yllä sitä hyvää ryhtiä. Ja on alkanut vähän menemään asento semmoseksi niinku etukumaraksi. Onko tuttua? Nosta vaan kättä pystyyn, jos tiedät mistä puhun. Mä ainakin voin nostaa molemmat kädet pystyyn. Mitäs ihmettä meidän kehollisesti siellä tapahtuu, kun meidän ryhti alkaa sinne eteenpäin menemään? Elikkä nyt tässä kohtaa, kun mennään tänne eteenpäin, niin meidän lihakset, jotka vie meidän tätä asentoa eteenpäin, niin nehän kiristyy näin. Elikkä kun meidän lihas se niinku supistuu ja avautuu. Supistuu, avautuu. Näin. Elikkä meidän lihassäikeet menee tälleen näin sitä mukaan, kun esimerkiksi rintalihas tässä kohtaa tulee asento eteenpäin, niin se rintalihas jännittyy. Sama hartialihaksen etuosa, ja kun me ollaan tässä etukumarassa asennossa, meillä tämä etuosa on aika kireä, eikö niin? Eikö se lähtee viemään meidän asentoa eteenpäin, kun ne kiristyy? No mitäs meidän sitten lihakset tapahtuu, jotka veisi meidän asentoa taaksepäin? Elikkä tämmöiset antagonistit, elikkä vastavaikuttajalihakset, mitäs ne sitten tekee? Mitäs niille tapahtuu? No, jos meidän etuosa tekee näin, niin nehän lähtee sitten venymään. Eikä niillekin, niille tulee tämmöinen jatkuva ylivenytys. Ja ne alkaa heikentymään. Ja tätä kautta meille syntyy sitten tämmöinen lihasepätasapaino. Eli kun meillä on etuosan lihakset jännittynyt, kiristynyt, ja meillä on sitten asentoon taaksepäin vievät lihakset, niin ne on sitten ylivenytyksessä. Ja ne on heikentynyt sitten. Ja sitä kautta meille syntyy lihasen epätasapaino, ja tästä asennosta alkaa tulemaan meidän normaali. Koska siellä on tapahtunut, että etuosan lihakset on kireet, ja taaksepäin vievät lihakset on sitten ylivenynyt ja heikentynyt. No mitäs me lähdetään sitten tekemään tällä ryhtiremmi-muutospaketilla? No ensimmäinen on se, että me lähdetään kehoa totuttaa taas siihen hyvään, oikeaan, luonnolliseen asentoon, mikä ihmisellä on. Eli niin sanottu luotisuora. Eli hyvä ryhti. Korva, olkapää, lantio, polvi. Eikä hyvässä ryhdissä, mutta se asennon ylläpitäminen on vähän vaikeeta. Niin tämän ryhtiremmen tarkoitus on nyt se, että kun sulla on päivittäin, jos sulla on haasteita sen asennon ylläpitämisen kanssa, niin kuin sun normaali arjessa, niin tämä auttaa siinä. Se muistuttaa sua. Se vähän niin kuin pitää sua väkisin jo siinä hyvässä asennossa hetkellisesti. Katsotaas. Mä demonstroin tälle ihan live-tilanteessa. Näin tosiaan, että on aika näppärä laittaa päälle. Elikkä tämän käytön voi tehdä kahdella tavalla. Eli ensimmäinen on se, että jos sulla on tosi pahasti se asento on lähtenyt sen eteen, niin sä voit pitää sitä vähän kireemmällä, niin se pakottaa sut tähän asentoon. Se vähän pakottaa sua tähän asentoon. Ja se alkaa sitä kautta sitten korjaa sitä sun asentoa, mutta silloin kun käytät tälleen kireellä, niin älä pidä pitkiä pätkiä. Minkä takia? Koska silloin se passivoi hieman sun niitä selän lihaksia, jotka veis sua sitten sinne luonnolliseen asentoon. Eikö niin? Jos sä vaan roikut tämän varassa. Eli jos sä alat pitämään sitä vähän kireemmällä, niin älä pidä pitkiä pätkiä. Miten mä itse pääasiassa sitä käytän? Kun mä teen kanssa tietokoneella tosi paljon töitä, ja mun on vaikea aina muistaa, että älä nyt mene sinne eteen. Mä pistän sen verran löysälle tätä, että se ei pakota mua tänne ryhdykkääseen asentoon, mutta se muistuttaa mua aina, kun mä meinaan karata sinne. Eli tästä tulee sulle toistoja, sun keho alkaa oppimaan, että se, hei, hyvä asento, mikä se nyt taas oli, hyvä asento. Eli sun päivittäinen ryhti, päivittäisen elämän ryhti alkaa parantumaan tällä. Tää ei yksinään korjaa tätä sun etukumaraa asentoa, mutta tää on todella tärkeä apuväline. Mutta tässä ryhtiremmi-muutospaketissa meillä on sitten sulle lisää ohjeita. Siellä on taukojumppavalmennusta. Siellä on kotiharjoitusohjelmaa, minkä avulla sitten lähdetään tekemään nimenomaan sitä, että muistatko nyt, etuosan lihakset on kiristynyt, jotka vie meitä eteenpäin. Ja sitten lihakset, jotka veis meitä sitten toiseen suuntaan, niin ne on ylivenytyksessä, eli ne on heikentyneet. Eli me halutaan liikkuvuutta etuosalle ja voimaa takaosalle. Eikö niin? Eikö niin? Kyllä, sano vaan, että kyllä, näinhän se menee. Jes,
Eli nyt jos tää kuulostaa siltä, että mahtavaa, mä tarvitsisin tätä, tästä olisi mulle hyötyä, niin tota, rullailet vähän sivua alaspäin, niin siellä löytyy iso nappia, mistä voit käydä klikkailemassa. Pääset siitä vielä meidän verkkokauppaan, tää on tämmönen meidän niin kuin esittelysivu, sitten pääset varsinaiseen verkkokauppaan. Voit sieltä sen käydä tilaamassa. Me lähetetään sulle tää ryhtiremmi 1-3 arkipäivän sisällä, sen saat postissa. Ja sitten näihin tota, valmennuksiin, mitä tähän kuuluu tähän muutospakettiin lisäksi, niin niihin saat pääsyn sitten heti. Eli me lähetetään sulle sähköpostilla linkki, mitä kautta pääset sinne valmennusalueelle, missä nämä kaikki materiaalit sitten löytyy. Että pääset ne sitten heti aloittaa. Näin. Eli ei mitään, tota, jos homma nyt kiinnostaa, niin alaspäin klikkaat nappia, käy tilaamassa. Ja mä haluan ihan loppuun vielä ihan järjettömän tota, no-brainerin tehdä tästä. Eli nyt jos jostain kumman ihmeen syystä et ole tota, tyytyväinen tähän meidän muutospakettiin, eli et vaan ole tyytyväinen, niin sulla on 90 päivää täysin rahat takaisin takuu. 90 päivää täysin rahat takaisin takuu. Eli sulla ei ole minkäänlaista riskiä, että lähdet kokeilemaan, testaat, mitä tuntuu, miten auttaa, ja toivottavasti auttaa, ja mä uskon siihen, että varmasti auttaa, niin kuin monelle muullekin on auttanut tähän mennessä. Ei sen ihmeempää, se oli Henry Kipukaupalta, ja ei kun tilailee. Moro!